Ei voi olla. Ei voi olla. Hetkinen. Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään mä oon tullut tänne Sibben Frisbeegolf radalle. Se on täällä Sipoossa. Ja mulla on täällä, ei ensi viikolla vaan sitä seuraavalla viikolla, Tyyni Open. Niin tulin tänne treenailemaan vähän. Tosiaan tätä blue-leiskaa, tätä pidempää leiskaa, tuli heittelemään. Lähdetään katsomaan, että minkälaista tulosta saadaan. Eipä siinä, mennään heti ykkösväylälle. Kamera selässä sisään. Eikä! Huono kikki, mutta putilla se on. Oli vakaus. Ei mitään haju. Tuon verran meni OB:lle. Ei oo helppo, ei oo helppo. Noin se piti heittää. Okei. Nyt ollaan baariputilla. Heitin jostain 150 metristä tänne. Aika hyvä. Helppo putti. Ei ollut helppo putti. Ihan lyhyt. On noin. Aika flat. No niin, ehkä tää tästä taas lähtee. Mä olin nyt 3 bogia viimeisen. Oho. No niin, ehkä tää tästä nyt lähtee. Mä otin nyt 3 bogia viimeisen 4 väylään, niin tästä hyvä birdi. Ollaan takaisin baarissa. Huono heitto, mutta hyvä lopputulos. That was good. Ei voi olla. Ei voi olla. Hetkinen. Siellä lepää. Racer Club 3. Sibben. En tiedä mikä väärä. Hyvä, hyvä.
Se oli aika hyvä. Päällä. Kamera selässä. Birdi. Hyvä avaus 11 päivällä. Ja tämmönen lähäri jäi. Laitaan milli. Just siihen. Tosta väylä. Lähetään reisun kolmasulun heittämään. Katsotaan, tulisiko toinen holari tällä kiekolla tänään. Tuli melkein oikeesti. Melkein meni OB:lle, mutta ei ihan. Otan tästä kamera selässä. Semmoset 6 metriä. Olemme väylällä 14 ja 103 metriä suoraan. Oikealla pusikkoa. Heitään senseillä. Katsotaan riittääkö. Ei! Armillinen bogi viime väylällä, mutta nyt mä oon 2 alle. Nyt aika helppo väylä, koitan saada birdie. Millissä? Olemme päässeet kuuluisalle mörköväylälle. 16 väylä. Pieni gappi, heitän forella. Niin lähellä. Toiseksi viimeistä viedään ja par 4 tonne mahdollisimman pitkälle eka avaus ja sit siitä aika kinkkinen lähäri monesti. Se oli ihan hyvä. Vähän olisi saanut flipata enemmän, mutta en valita. Aika kinkkinen lähäri, pitää heittää forella, kun ei ole sitä senseitä nyt. Mutta jotain ylhäällä. Ja viimeinen väylä. Tuolla on kori. Tuolta heitetään tonne. Helppo. Ei se tuu takaisin tarpeen. Kakkosrinki. Okei, tässä olisi kierros ja mä lopetin tulokseen 4 alle. Otin 5 bogia, 5 paaria ja paljon niitä birdejä tuli. 7 birdia ja 1 holari. Elikkä aika vaiherikas kierros, mutta ihan ok pelaamista kuitenkin. 4 alle on ihan hyvä tulos täällä. Ei ole tosiaan siellä tyynnössä ihan tää leiska, että sinne tulee esim. Vikaväylä taitaa olla siellä vedenylitysväylä tuolla, mutta enimmäkseen sama leiska. Ja en malta odottaa, että pääsen sinne kisailemaan. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro.